No niin, rauhan tervehdys ja hyvää iltapäivää kaikille. Voitonpäivää. On yksi, joka on kuollut voittanut totisesti. Ja täällä hyvin sen tiedätte. Täällä on tänään kuultu voimakasta todistusta ja sanaa. Ja sitten tuo Tuomo on meillä käynyt aika paljon puhumassa siellä lähetysseurakunnassa. On virvoittavia tilanteita ollut. Itse tulin uskoon 18-vuotiaana. Siitä on jo aika kauan aikaa. Yli 30 vuotta. Ja kokouksissa olin, jossa oli puhumassa sellainen kuin Pentti Tyynielä, Asko Tyynielän isä. Ja en mä niistä sanoista nyt niin muista, mistä hän saarnasi. Mutta ilmapiiri ja hengen läsnäolo oli hyvä. Ja kokouksen lopussa hän sitten kysyi, että kuka haluaisi, että kenen puolesta rukoiltaisiin, nostaisi kätensä. Mun teki mieli nostaa, mutta mua hävetti. Mutta sitten mä ajattelin tällä tavalla, että Jeesus meni sinne ristille, eikä se hävennyt minua. Vaikka puoli alas tonne siellä oli ja minä syntinen, hän hyvä. Ja joka häpeää minua ihmisten edessä, sitä minä olen häpeävä Jumala enkelten edessä. Näin jälkeenpäin niin tajunnut, mutta jotenkin tajusin, että menis eteenpäin sahveen, niin mä nostan käteni. Menin sinne eteen ja rukoilivat mun puolesta siellä. Ja sitten ihmettelin, kun tulin pois, niin kaikki mummot vispat kättä siihen malliin, että mikä niille nyt tuli. Kauhean iloisia. Sitten huomasin itse muutaman päivän päästä, ei mulla siinä mitään semmoisia niin taivaan tauennut tai joku vibraatio tai lämpimän värinä tai maanielassu. Mutta se oli semmoinen järjen ratkaisu, tahdon ratkaisu. Mä tahdon Kristuksen puoleen kääntyä ja kyllä hän vastasi. Voi hyvänen aika hän tuli ja mä rupesin huomaamaan, että tuli semmoinen ilo tänne sydämeen. Sitten tuli semmoinen kummallinen juttu. Tuli semmoinen tarve, että tästä pitää ehdottomasti kertoa muillekin. Ja muistan sitten ensimmäisen kerran siinä lukion pihalla potkin kiveen, kun toisaalta koin sen vastustukseen ja hävetti taas. Mä ajattelin, että mutta koin selkeän tarve, että mun piti yhdelle pojalle, semmoiselle Jussi-nimiselle pojalle, että mä potkin kiveen, no Jussi, mä oon vissiin tullut usko. Oli silloin lukiossa. Siitä se lähtee, en muista mitään liian mumissu tuo Jussi siinä sitten. Mutta myöhemmin, kun olin täällä Kankaan päässä puhumassa erässä seurakunnassa, niin yksi sitten tuli juttelemaan kokousten jälkeen ja kysyi, että mikä se Jussin sukunimi on, ja minä kerroin, sanoin, että se on minun velipoikani, hän on poliisi nykyään Etelä-Suomessa. Hän on pienenä ollut uskovia lasten leirillä ja kuullut paljon näistä asioista. Ja se oli se ensimmäinen. Kelle mä sain todistaa, se oli hauska. Kiitos Jumalalle. No niin, täällä me todella nyt olemme ja kuinka itsestäänselvänä pidät, että sinä olet Jumalan sanan puhussa. Eiks me voimme todeta näin, ettei Jeesus olisi tullut oikeasti tänne, koskaan tällä kokoonpanolla emme olisi täällä. Aamen. Eli hänen nimessään me olemme tulleet yhteen. Päivän niin saarna-aihe tai mistä koittaisin puhua on minulle se, että miksi uskon Jeesukseen, jos jonkun termin haluaisin laittaa. Miksi uskon Jeesukseen, niin siihen on aivan selkeät ja todelliset faktat ja tosiasiat. Joku sanoi, että se uskon asia, että niistä Erkkikään ota selvää, että kaikki kilva huutaa, että täällä on oikea, tuolla on oikea. Mutta on ihana muistaa, että on yksi, joka on kuullut ristillä. Hän on Jeesus. Ja joka hänen uskoo, se ei häpeää joudu. Kolme kertaa taidetaan mainita tuokin ja Raamatussa. Vanhan liiton puolella, uuden liiton puolella. Että joka hänen apua huutaa, niin hän ei hylkää. Kiitos Jumala. Ja joskus joku vanha saarnamies taisi sanoa, antoi puhuja ohjeen. Johon hän ohjasi näin, että sanoi, että tähtää kolmeen kohtaan.
järki, tunne ja tahto. Ja se on jännä asia, että kun ihminen jotakin tekee, jos halutaan, että koko sydämisesti tekee, niin täytyyhän siinä olla järki. Ei ehkä tämän maailman järki. Kuka olisi mennyt ristinpuun mestauspaikalle vapaaehtoisesti, ellei todella uskoisi, että on ylösnousemus? Vaan se ajallisesti, maallisesti hullulta, mutta pitkällä tähtäimellä täydellistä viisautta. Kun ihminen elää tällä hetkellä, vaan mun kaksi hyvää ystävää, ne soitti ei uskossa. Ne jutteli keskenään, oli jotain deodoranttia vähän nauttinut, mutta ei puhe ollut vielä samaan sinisellä. Me ollaan 50-vuotiaita ukkoja, meitä ei ole enää kuin 20-30 vuotta edessäpäin. Mä ajattelin tuossa, kun mä autolla ajelin, on se valtava! Mulla on enemmän kuin 20-30 edessä! Sain ikuisesti! Ja älä nyt ymmärrä väärin, että mikä Einari, sä luulet olevassa parempi kuin muut. Kyllä mä oon syvästi syntisempi ja huonompi varmasti kuin sinä. Ainakin tämä puhujakin, kun sanoo, että ei se välttää näitä tilanteita, niin mä oon semmoisessa ammatissa, että mulla tulee niitä solkeja. Ja mulla palaa piuhat solkeja. Se oli hyvä puhe. Mutta joudun siellä työssäni välillä oppilaita pyytämään anteeksi, kun piuha on palannut. Mutta se on näin, että siis todellakin niin en mäkään usko tähän kirjaan, enkä ole uskossa sen tähden, että joku muu on vain siitä puhunut. Vaan hänestä on puhunut maailman kaikkeuden luotettavin henkilö, joka ei koskaan valhetta sanonut. Hän on Jeesus Kristus. Ja se, että Jeesus kuoli ristillä, niin tuolla koulussa eräkerran kysyin, että minkähän takia pääsiäistä vietetään, niin sellaiset 8-9-luokkalaiset oppilaat. Onneksi ne vastasi oikein, sanoi, että no kyllä se on varmaan sen takia, että se Jeesus kuoli ristillä ja se silleen sitten niin kuin nousi ylös. Ja sitten mä ajattelin, että katsotaanpas pätkä tuolta YouTubesta, että miten se passion, se elokuva siinä, kun Jeesus on siinä luostinta ja menee niin kuin ristille, katsottiin pieni pätkä siitä. Mun kosketti, kun yksi 9-luokkalainen poika heittäytyi maahan siihen luokkaan, lattialle, otti tämmöisen asennon, rupesi niin kuin keskittyä ja katsomaan sitä. Niin mua kosketti se. Mä ajattelin, minä uskovaisena ihmisenä olen niin kuullut tätä edes ja takaisin, että se ei enää kosketa niin kuin se tulisi koskettaa, tuo risti. Ja se ihme, että Jeesus meni ristiin. Ja se on todellinen ihme, mutta samalla niin järjellinen. Ai mitenkä niin, millä sä nyt perustelet, miksi siihen voisi uskoa? No kerropa sinä mulle, nyt mä kysyn sun mielipiteen, kuulijani ja kuuntelijani. Psalmi 22. on Daavidin virsi. Ja historian kirja kertoo, ihan maalkeista sellainen niminen kuin Daavid-niminen henkilö, ja hän on elänyt 1000 ennen Jeesusta. Siis 1000 vuotta ennen Kristusta. Ihan sama kuin tästä nyt mentäisi eteenpäin, että vuonna 3019 tapahtuisi jotakin, mikä tänään sanotaan, ja 1000 vuoden päästä tapahtuu. Niin katso, kuinka merkillisen, tässä on muuten ihanasti sanotaan, että aamunuskon peura, Daavidin virsi, eli laulu. Missään muussa psalmissa ei mainita, että aamunuskon peura. Se on niin kuin aamun kajastus. Kristus tiesi, että yön jälkeen tulee kirkkauden aamu. Tässä sanottiin heti psalm 22 ja 2, ne sanat, mitkä Jeesus sanoi ristillä. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit, miksi olet kaukana, et auta minua, et kuule valitukseni sanoa. Ajattele, kuinka täydellisesti se tapahtui tämän profetian mukaan 1000 vuotta myöhemmin. Sitten muuten jakeessa 7 sanotaan, että minä olen mato enkä ihminen, ihmisten pilkka ja kansan hylky. Kuuntelin mielenkiinnolla Norvan touhän. Kertoi se, että kun ilmestysmajan, siellä Mooseksen kirjoissa selitetään toinen Mooseksen kirja, kun ilmestysmajassa oli semmoinen purppuranpunainen lanka, mitä piti kudota siihen, niin
tuota, sitä yhtä punaa saatiin eräästä toukasta. Ja se tuotti sitä punaista väriä, mikä sitten siihen ilmestysmajaan laitettiin. Ja se on se Kristuksen veri. Siinä ilmestyy Jumalan kirkkaus. Joku sanoi, että no ei minusta ole uskovaiseksi. Mä oon kyllä samaa mieltä, ei susta olekaan. Eikä ole mustakaan. Mutta Jeesus tuo uuden luomuksen. Ja se on virheetön ja tahdoton. Mutta tämä vanha roppa tahtoo tässä vielä tulla mukana. Jos ei ihan usko, niin menee puntariin ja katsoo, että siinä se läski mukana liikkuu. Tarkoitan sillä tätä lihaa, että kyllä se meissä on. Ja se on kummallista, aamulla se herää heti ensimmäisenä kiukkusena luo katseisiin. Tai jopa se kello soi. Että kuinka se liha aina on, niin kuin, ei sitä tarvitse yhtään huolehtia, että se on aina niin kuin matkassa mukana voimakkaasti. Mutta näin se on täällä mainittu. Ja Psalmi 22 ja 8, kuinka tarkkaan ennustettu 1000 vuotta etukäteen näitä ristin tapahtumia. Joku sanoi, että no Jeesushan voi väkisin toistaa nämä lauseet, että se vaan kopsasi nämä sieltä ja sanoi ne. Mutta miten sä läväisit? Kaikki, jotka minut näkevät, pilkkaavat minua, levittelevät suutansa, nyökyttävät ilkkuen päätään. Jätä asiasi Herran haltuun, hän vapahtakoo hänet, hän pelastakoo hänet, koska on hänen mielistynyt. Ajattele Jeesuksen viholliset, ne jotka just vastusti sitä, että Jeesus on Messias. Niin just herrat oteet tämän paikan. Koska muistat, kun Jeesus oli ristillä, niin kaikki ilmeet ja eleetkin nyökyttäen. Sekin oli tarkalleen piirretty 1000 vuotta etukäteen. Nyökyttäen. Ja sitten ne sanatkin, mitä ne viholliset sanoi. Nyt ei ole kysynyt, mitä Jeesus sanoi, vaan mitä vihamiehet sanoi. Ja hän sanoi, jätä asiasi Herran haltuun, katsotaan. Jos Jumala on hänen mielistynyt, niin kyllä se tulee auttamaan. Ja on se väkevä asia, miten tarkasti tuota sen. Täällä esimerkiksi Matteus 27, tämäkin on muuten aika jännä, kun Matteus 27, kun Juudas sitten tuota kavalsi viattomaan vereen ja jakeesta 4 sanotaan, että hän meni sitten uskonnollisten johtajien tyköön ja sanoi, että minä tein synnin, kun kavalsin viattoman veren, mutta hän sanoi, että mitä se meihin koskee, katso itse eteesi. Ja hän viskasi hopearahan temppeliin, lähti sieltä, meni pois ja heittäytyi. Ja jakees 30 sanotaan, että toi takaisin 30 hopearahaa ylipapeille ja vanhemmille. Joku sanoi, että kokouksissa ei koskaan puhuta mitään mielenkiintoista, mutta rahasta on kaikki kiinnostunut. Eiks totta? Joo. Se on vähän niin kuin se Uuno oli leikillisesti voittanut Lotossa ja se halusi muuttaa nimensä, se meni sille maistraattiin ja sanoi, että hän halusi muuttaa nimensä Uuno David Kodia Turhapuro. Uuno DG Turhapuro, niin se äijä sanoi siellä, että se ei nyt sitten käy. Niin Uuno otti semmoisen setelitukon ja sanoi, että se siis sitten käy. Heti kun näki rahan, niin heti valmis muuttaa mielipidettä. Niin rahastahan on kaikki kiinnostunut. Mutta eikö ole jännä, että täällä Sakarian kirjassa on ennustettu täällä 11. luku ja jakeesta 12 sanotaan näin. Profeetta sanoi, sitten minä sanoin heille, jos teille hyväksi näkyy, niin antakaa minulle palkkani, jollei niin olkaa antamatta. Niin he punnitsevat minun palkakseni 30 hopearahaa. Ja Herra sanoi minulle, viskaa se saven valajalle tuo kallis hinta, jonka arvoiseksi he ovat minut arvioineet. Niin minä otin ne 30 hopearahaa ja viskasin ne Herran huoneeseen saven valajalle. No se väärin muistaa ja katseli tuossa vielä, niin tällainen profeetta vanhan testamentin puolella kuin Sakaria, niin hän eli noin 520 vuotta ennen Kristusta. Katso, se on minun uskoinen kuin minä näin. No nyt sinä saat omin silmin näkeä, kaivoppa se raamattu sieltä kotoa, vihkiraamattu. No jos ei sulla sitäkään ole, niin googleta, laita sinne Googleen, että raamattu ja laita Sakarian kirja. 11. luku ja 12. jae, niin täällä sanotaan palkakseni 30 hopearahaa. No mä tämän, jos se nyt sitten vahingossa meni nappi, että just se hinta juuri 30 hopearahaa, niin mietitäänpä nyt hetki, kuin loogista ja järjellistä se olisi. Kuinka moni täällä on elänyt sillä lailla, että oli markkoja, niin nostetaan käsi pystyyn.
Aika moni. Lähes kaikki. No muistetaan, kun markat vaihtoi euroiksi, niin ihmeteltiin, että kuudesosa, että piti kuudella sitten niin kertoa ne markat ja sillä tapaa. Ja minäkin pyörittelin, silmät oli kuin markan kolikon pajatsossa konsana, että mennä kahveille ja maksaa 3 euroa pulla kahvista nesteen huottamalla, että 18 markkaa 6 × 3. Että kukaan hullu olisi semmoisia hintoja maksanut. Tavallaan unohtui senkin, että toisaalta sitten nykyään, jos palkka on 3000, niin 6 × 3, niin 18 000 markkaa. Että on tämä tulopuolikin kyllä erilaista. Että, niin eikö ole jännä, että meidänkin aikana on siis rahan arvo hirveästi muuttunut. Ja mennään vielä pidemmän, onkohan täällä semmoisia, kun Suomessakin on joskus saksittu saksilla rahan poikki. Onkohan kuulikunnan joukossa ketään, joka on ollut silloin elossa, kun rahaa laitettiin poikki? Olen nähnyt. Kiitos Jumala, tää tulee todistukseksi. Täällä on silminnäkijä. Että me tiedetään, että rahan arvo muuttuu, huoneistojen arvo muuttuu, kaikki muuttuu. Niin kuinkahan todennäköistä, että se pysyy 500 vuotta? Se 30 hopearaa. No se on ihan 100%, koska Jumalan sana ei tiedä. Mutta näin inhimillisesti ja aivan vaikea sanoa. Plus sitten se, mitä sillä rahalla tehtiin. No mitä sillä tehtiin? Ei sillä sijoitettu osakkeisiin eikä muuta kuin mitään. Viskattiin. Onko kauhean loogista, että tämä veli menisi tuonne kadulle ja heitteli 20 euroa. Oho, mähän kun tyljällä nasko, että mä saan nämä potkittua tätä kaatua. Kuinka todennäköistä, että heitetään raha pellolla? Niin. Sen takia minä uskon Raamattuun, koska mä näen, että se toteutuu ihmeellisesti ja kirjaimellisesti. Tämä on ihmeellinen kirja. Kun voin kertoa, että eräs hyvä ystäväni, joka on opiskellut aikanaan ekonomiksi ja on vähän hebrean kielen maisteri ja laitteleeko tohtoriväitöskirjaa nykyään, mutta hän tuli, oliko 23 vai 26-vuotias, kun tuli uskoon. Sitä ennen hän oli sen ajan rokkipiireissä, silloin oli kova sana nämä tämmöiset diskijukat, se ei ole mitään semmoista keittiötiskaamista, mutta niitä, jotka soittelee niitä levyjä ja oli DJ:t. Ja hän oli 10 Suomen suosituimman diskijukan joukossa ennen kuin tuli uskoon. Ja heillä oli siihen aikaan jo semmoista, että joku niistä poltteli pilveä ja sitten ne pelasi kaikkia näitä taikamenoja, näitä semmoisia lautapelejä, näitä piritismijuttuja. Ja kerran oli jonkun, hän itse on kertonut tämän, niin se on, että he oli yhden kaverin luona ennen uskoon tuloa, niin ne oli vähän sitten teotoranteisen, eli ne oli vähän viinaksia juonut ja muuta ja pelastat piritismipeliä, niin jollakin välähti semmoinen, että hei, mun mummoni on uskossa. Ja täällä se on antanut mulle tuon raamattunsa, että mennään hakemaan se mummon raamattu. Hän laittaa sen tänne pelipöydälle ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Se meni hakemaan sen raamattu ja se löi sen siihen pelipöydälle, niin kaikki ne muut kalut siitä pöydältä levisi lattialle. Se oli aika voimakas todistus. Tämä meidän saarnamies tänä päivänä, tämä oli jo monta yksi vuotta. Miten Jumalan voima on todellista voimaa, noin niin kuin henkivaltaikin puolella. Ja kyllähän se on, jos sanotaan, että järki, nyt mä oon puhunut siitä, että on hyvä, on järjellistä uskoa Raamattuun, koska ne ennustukset, mitkä on kerrottu, niin on toteutunut. Me pystytään niitä näin jälkikäteen, ollaan jälkiviisaita, meillä on helpompaa luottaa siihen, koska me näemme, että ne on toteutunut Kristuksessa. Ja kyllä se tunnepuolikin on, niin kyllä se vaan kun katsot vaikka YouTubesta, niin se ehto olisi pätkä, kun Kristus siinä pesee jalkoja. Ja kyllä se nyt veljestäkin tuntuisi oudolta, että minä tuun pesee sun jalat, älä hyvä mies. Eikö se nyt olisi semmoinen, että älä nyt, en minä kehtaa jalkoja, niin sullekaan. Ajatelkaa itse Jumala. Nurkkari Marko istuu siinä. Maailmankaikkeuden Herra, joka on luonut tuo auringot ja maat ja kulut ja kaikki, tulee siihen ja pesee jalkaa. Yritä kohdata sitä tunnetta. Tuntuuhan se ihan, että ei. Et mene pois, mä oon syntinen ihminen.
Kuinka suuren muistaa, että Kristus rakastaa sua? Eikö se ole ihmeellinen asia? Kaikki oli rentoja kuin rautakangen, mutta kiitos Jumala, se on ihmeellinen rakkaus. On se niin ihmeellinen, ettei sitä osaa sanoa kuvata, että Kristus tulee ja palvelee. Kiitos Jumala. Ja mua sitten siunasi tämä, kun joskus meitä ihmisiä pelottaa, että en mä ole semmoinen, että en minä uskalla tuolla halleluja marsseilla ja mennä ja en minä uskalla sillä tavalla tunnustaa. Niin täytyy olla niin kuin se entinen pappi, kun yksi nuori tuli alttarille ja sanoi, että mä haluaisin tulla uskoon, mutta en mä sitten haluaisi kellekään siitä kertoa, että täytyykö mun kertoa siitä. Niin pappi oli viisas ja sanoi näin, että ei sun tarvii kertoa. Siis oikein totta, ettei mun tarvitse kertoa sitä. Joo, ei mitään, kun tässä annat elämässä Herralle ja rukoillaan tässä ja sillä tavalla. Onko näitä? Kyllä! Ja sitten rukoiltiin, niin se nuori mulle lähti siitä, että minä tulin juuri uskoa, eikä mun tarvitse kenellekään sitä kertoa. Ja sehän toitotti sitä kaikille, mutta ei mun tarvitse kenellekään tästä kertoa. Kyllä Jumala on hyvä, se osaa heitä kuulkaa käsitellä, eikö totta? Antaa semmoisia vaimoja, jotka pitää kurssissa ja ukkoja ja näin. Mummoja ja pappoja, jotka rukoilee lasten puolesta. Ja niin se vaan on. Nimittäin Matteus 27:11. Jeesus seisoi maaherran edessä. Maaherra kysyi, että sanoi, oletko sinä juutalaisten kuningas? Jeesus sanoi, sinäpä sen sanot. Ja kun ylipappi ja vanhemmat häntä syyttivät, ei hän mitään vastannut. Pilatus sanoi hänelle, etkö kuule, kuinka paljon he todistavat sinua vastaan. Mutta hän ei vastannut yhteenkään hänen kysymyksensä, niin että maaherra suuresti ihmetteli. Ja ikään kuin rinnakkaispaikaksi haluaisin ottaa Timoteuskirje 6:6. Ja jakeesta 13 hän Paavali kirjoittaa nuorelle Timoteukselle ja rohkaisee, että kilvoittele hyvä uskonkilvoitus, johon olet tunnustautunut monen todistajan edessä, Jumalan edessä, joka kaikki eläviksi tekee, ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka Pontius Pilatuksen edessä todisti, tunnustaen hyvän tunnustuksen, minä kehotan sinua. Jeesus antoi siis hyvän tunnustuksen Pontius Pilatuksen edessä. Ja minä alkoisin katsomaan, että no millainen se on se hyvä tunnustus ja hyvä todistus. Ja menin tähän Matteus 27 ja se Pilatus kysyi, että oletko sinä juutalaisten kuningas, niin sinäpä sen sanoit. Sinäpä sen sanoit. 300 ja kyllä riitti. Että minä osaan puhua eikä lausua, kuulkaa ihmeellisiä, eikä muutakaan, niin eipä tarvitse. Hyvä todistus, sinäpä sen sanoit. Ja sitten kun eiköhän mitään vastannut, niin etkö kuule, kuinka paljon todistat? Hän ei vastannut yhteensä, hän ei kysynyt, että maaherra suuresti ihmettää. Kyllä se on suuren muista, kuulkaa, että ei tässä tarvitse olla saarna ja pappi. Tai ehkä parempikin, että olet ihan vaan kuin sinä. Näistä ihmiset ei osaa eikä uskalla lähestyä semmoisia pappeja, jotka ei puhu ollenkaan samaa kieltä. Mutta Jeesus oli, ajattele, mies, joka ei tehnyt yhtäkään laulua, mies, jolla ei ollut omaa puoluetta, ei omaa valtakuntaa, ei presidentti, ei sotaväkeä, ei mitään, ei kirjoittanut yhtäkään kirjaa eikä laulua, niin hänestä on kirjoitettu kaikista eniten koko maapallon historiassa. Ja hänen omaansa ovat valmiit kuolemaan hänen nimensä tähden. Hän on niin kuin poliitikko, lupaa 10 hyvää. Sanoi, että ei, ketulla on luonnosta ihmisen pojalle, jolle mihin päässä kallistaisi. Päin vastuun vielä sanoi, mistä se tuo tulee? Se on Jumalan yhäinen voima. Se sama rakkaus, mistä veli puhuu. Se tykittää menolla. Mun pojat oli kokouksissa mukana, kun olin tuolla huittissa, että he meinasivat, että iskä, älä innostu niin kauheasti. Mä sanoin, että jos mä jääkiekko-ottelussa kehtaan huutaa, niin kyllä tää on paljon parempi asia, että voi tästäkin innostua. Sillä seurakunta ei ole museo, missä mitään kulkee hiljaa.
tai hautuumaamiseen mikään liikaa. Se on kuulkaa tavallisten ihmisten kokous. Ja sitten kun se menetään, ettei se olekaan enää tavallisten ihmisten, joka uskoo Jeesuksen. Sitten on kuoleman varassa näin rovetan kenttä käyttäväksi. Mutta niin kauan kuin Jeesuksen nimeä mainitaan, siinä voimassa mikä meillä on, niin hyvänen aika nämä tilat ei riitä, koska ihmisillä on jano. Ne janoo elämän Jumalan puoleen. Ja koska tässä nyt aika vierähtänyt, niin lopettelen tässä psalmi 22 muutaman ihmeellisen asian, halusin kanssani jakaa vaikka pari. Täällä jake 17 sanotaan, että koirat minua piinittävät, pahain parvi saartaa minut, minun käteni ja jalkani niin kuin jalopeurat. Englanninkielinen raamattu on tarkempi, se sanoo näin, että tehdä pierced my hands and legs, että ovat lävistäneet minun käteni ja jalkani. Kuinka tarkkaan on kuvattu se ristin kuolema 1000 vuotta etukäteen. Ja sitten sanotaan vielä näin, että minä voin lukea kaikki luuni ja he katselevat minua ilkkuen. Hän oli niin runneltu ja piesty. Ja luutkin törrätti sieltä. Me muistamme kuinka hänet hakattiin ja piestiin, että ikään kuin verimassa oli. Jotkut sanoivat, että hän kuivu siinä. Ja sydän ei enää kestänyt ja aorta repesi ja räjähti. Mutta muistatte se, kun ne kaksi sotilasta tuli evankeliumissa kerrotaan. Kun kolme ristiä oli siinä, niin he halusivat katsoa, että millainen nämä on. Niin sanoi, että ne rikkoivat kahdelta muulta sääriluut. Eli ne niin kuin romahti näin niin kuin kasa ja varmistettiin, että ne kuoli, koska ne ei pystynyt enää sitten hengittää. Mutta kun se sotilas meni Jeesuksen kohdalle, niin hänpäs ei rikkoutukaan. Todennäköisyys 1/3, 33%. Meni Jeesuksen tykkö, niin ei rikkoutukaan, koska hän näki, että Jeesus on kuollut. Ja hän varmisti sen pistämällä keihään tähdeksi. Niin, ja heti siitä vuosi verta ja vettä, mikä kertoo siitä, että on tapa mahtunut, jos uskon, jos ymmärrän lääketiedettä oikein. Niin eikö ole merkillistä, että luut säily ehjänä. Kaikki luut pystyttiin lukemaan, koska oli näin profeetta kirjoittanut. Ja sitten sanottiin, että he jakavat keskenään minun vaatteeni, heittävät minun puvustani arpaani. Kyllä mä ajattelin, että onpa ihme juttu, että kun nurkarin Marko joskus potkaisee tyhjää, niin mun tuosta puun takistani paita vei, ostin sen kirpputorilta 5 euroa joskus tuota Pietarsaari Kokkolaaksilta, niin voi vakuuttaa, että kukaan ei heitä arpaa saadakseen tuon merperin. Tai väkit siitä, että kuinka sekin toteutui kirjaimellisesti, vaatteetkin vietiin. Ja hautakin, mikä hänellä oli, ei ollut hänen omansa, vaan se oli lainahauta, koska se Joosef usko, ettei ainakaan 3 päivää hän kuole, kun oli ne sapatit ja kaikki, niin hän voi lainata sitä, kun se muisti, että Jeesus nousi ne ylös. Tiedi, että mä saan takaisin se hauta, koska ei elämä voi olla haudassa. Eikö niin? Kiitos Jumala. Ja sen päälle tämä on valtava asia. Ja se mikä on minusta mielenkiintoisinta ja kaikista vaikeinta ymmärtää ja käsittää, niin on mihin tämä psalmi 22 loppuu. Se loppuu näin. Ja 31. Jälkeen tulevaiset palvelevat häntä. Tuleville polville kerrotaan Herrasta. He tulevat ja julistavat vastedes syntyvälle kansalle hänen vanhurskauttaan, että hän on tämän tehnyt. Siis minkä? Sovittanut meidän syntimme. Ja etteikö tuu niin tällä tehnyt? Joka viikonloppu, kerta toisessa. Jeesus on sovittanut synnit, eikä puhunut polvelle. Vaan aina uusille sukupolville. Ja kerrotaan Herrasta, että se on hänen vanhurskaus. Ja se on hän, joka kuoli. Ja ihmeellistä, että sitä aina vaan jatketaan. Ja aina vaan tulee ihmisiä, jotka uskovat häneen ja saavat kokea syntiä anteeksi saamisen. Ja sanotaan oikein monikossa, he tulevat ja julistavat. Eikä tässä sanotaan oikeastaan, mutta kerrotaan Herrasta. Mitäs tekisi? Kerron Herrasta. Yksi kuolohan kulki mun puolesta. On muuten aika hieno kuulla, että joku on jotakin tehnyt sun puolesta. Se on tehty jo. Minusta tämä on valloittava, vastustamaton sanoma. Käydään rukouksi aikaan vierellä.
Kiitos Jumala. Kiitos taivaallinen Isä tänä pääsiäissunnuntaina tässä hetkessä saamme sanoa. Meidän syntiset huulemme voivat lausua. Kiitos Jeesus, Immanuel Jumala meidän kanssa. Ja se on ihmeellistä ymmärtää, että Jeesus, sinä olet meidän kanssamme. Et vain onnistuneiden tai pyhien tai pappien tai heidän sinä olet omisi kanssa. Niiden, jotka eivät häpeä sinua, Herra, vaan uskaltavat tulla sylteinen heikkouksinen sinun tyköisi, jolloin puhtauden liinavaate antaa. Herra, kiitos, että annat synnit anteeksi. Millä tavoin, joka syntisen tunnustaa hylkää, sille koittaa laupeus, Herra. Ja sinun luoksesi saa tulla juuri syntiset, juuri me, joilla ei ole, Herra, voimaa ei ennen eikä jälkeen uskoon tulemiseen, Herra, suorittaa. Vaan Herra, kiitos, että sinussa on väkevä voima. Sinä annat voiman tulla Jumalan lapseksi niille, jotka uskovat sinun nimeesi, Herra. Ja kiitos, että sinä pidät omistasi huolta. Ja on ollut tapana kysyä, että kuka tahdot, että juuri sinua muistetaan, niin sulla olisi nyt mahdollisuus nostaa kätesi. Kootin taivaan Herran puolta siinä, siellä vasemmalla, siinä keskellä, siellä oikealla. Monia käsiä nousi siellä vasemmalla. Herra, siunatko, auttakoon sinua. Ja sepä tässä on ihmeellistä, että se siunaus oikeasti kuuluu sinullekin. Kiitos siitä, Herra, kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, toi voiman ja oikeudet tulla Jumalan lapseksi, Herra. Uskallamme sanoa myös voima pysyä Jumalan lapsena sinun veresi ja nimesi kautta, Herra. Rukoilemme täytä meidän pyhällä hengellä ja uskolla ja Herra, sillä vakuuttavalla sanalla siellä. Sillä sanalla, että mikä koskaan vetä etkä jätä, vaan sinä olet omiesi kanssa. Kiitos, että saa rukoilla. Ota vastaan nämä esirukoon. Ai Herra, kiitos, että sinun tykösi tulee liha ja sinä kuulet, kun me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Katoppa sitä nyt sitä vierustoveria siinä nyt sitten. Tirautapa silmiin sitä ja sanoo, että Jumalan siunauksessa. Nyt sinun täytyy uskossa vastaanottaa tuo sana. Tämä ylimmäispapillinen tässä pappeusvirkaa saamme suorittaa. Kiitos kun sain tulla, saamatko lähettää terveistä sinne Porin lähetysseurakuntaan. Ilman muuta. Halleluja. Kaikille tutuille ja tuntemattomille. Aamen. Lopetan.